Tänä iltana kerron savolaisten kuntarajojen kehityksestä keskiajalta aina nykypäiviin saakka. Ja pohdiskelen eri aikakausien käsityksiä siitä, että mikä oli sopiva kuntakoko, mikä on ollut kuntien tehtävä ja mitä syitä on nähty kuntien perustamiseen ja kuntaliitoksiin. Ja tämä minun esitys jakaantuu neljään ajalliseen kokonaisuuteen. Ensin suurpitäjien aikaan, sitten kunnallishallinnon syntyaikaan 1800-luvun puolivälin tienoille, sitten 60- ja 70-luvun suureen kuntauudistukseen sekä sitten toiseen 2000-luvun suureen kuntauudistukseen, tai pitäisikö puhua suuriin kuntauudistuksiin. Vertailen tässä esityksessä Etelä- ja Pohjois-Savoa keskenään ja erityisesti Itä-Savoa Savon pohjoisimpaan osaan, eli Ylä-Savoon, josta itse olen nyt tulossa. Olen jonkin verran tutkinut Iisalmen kaupungin ja maalaiskunnan kuntaliitosta vuonna 1970, kun kirjoitin Iisalmen kaupungin historian. Ja sen vuoksi tänään on minusta erityisen mielenkiintoista vertailla tuota kuntaliitosta Säämingin ja Savonlinnan yhdistymiseen vuonna 1973. Ja mä toivon, että tämän luennon lopuksi herää sitten keskustelua aiheesta. Kuten tästä kartasta näkyy, niin kiinteä asutus keskiajalla keskittyi Etelä-Suomeen ja Pohjanmaan rannikolle. Savon alueella asutusta oli ainoastaan sen eteläosissa. Ylä-Savon seudulla ei ollut kiinteää asutusta, ainoastaan yksittäisiä eteläsavolaisten eräsijoja. Ylä-Savo oli kiistanalaista rajaseutua, oikeastaan Venäjän karjalaisille kuulunutta aluetta. Savon alueella ensimmäinen paikallinen hallintoyksikkö on ollut Savilahden kirkko ja hallintopitäjä, joka mainitaan ainakin jo Pähkinänsaaren rauhan asiakirjassa. Ja Olavinlinna oli Etelä-Savon hallinnollinen keskus 1400-luvun loppupuolelta lähtien. Savilahden pitäjästä erkaantuivat Juva ja Sääminki jo 1400-luvun puolella, Sääminki 1477. Ensimmäisenä syynä pitäjien perustamiseen oli tarve vakiinnuttaa sekä kruunun että kirkon hallintoa. Kyse oli ennen kaikkea verojen perimisestä. Ei siis siitä, että asukkaat itse olisivat halunneet omaa pitäjää. Päinvastoin heidän etunsa olisi ollut se, että verotus olisi jäänyt sattumanvaraisemmaksi. Suomelle on tyypillistä, että Etelä-Savossa on paljon pieniä pitäjiä. Ja mitä pohjoisemmaksi sisämaassa tullaan, sitä suuremmaksi pitäjät muodostuvat. Tälle on hyvin luonnollinen selitys. Mitä harvemmassa ihmisiä asui, sen suurempaan pitäjään he kuuluivat. Gustav Vasan hallinnolle oli tyypillistä, että pitäjistä pyrittiin luomaan mahdollisimman tasaväkiset hallinnolliset yksiköt, jotta kollektiiviset verot rasittaisivat niitä mahdollisimman tasapuolisesti. Pohjois-Savon ja Etelä-Savon pitäjien lukumäärän suhde oli 1500-luvulla 1:4, mikä vastasi ilmeisen hyvin myös alueelta saatuja verotuloja. Etelä-Savossa asui enemmän väkeä, joten siellä suurpitäjä oli tarve pilkkoa pienemmiksi kokonaisuuksiksi. Ensimmäinen puhtaasti pohjoissavolainen pitäjä, Tavisalmi, perustettiin vasta 1550-luvun loppupuolella. Ja erittäin harvaan asutussa Pohjois-Savossa riitti yksi pitäjä aina 1620-luvun loppupuolelle saakka. No, kiitos teidän tai meidän eteläsavolaisten myös Ylä-Savo on asutettu. Nykyinen pysyvä asutus Ylä-Savoon on tullut juuri Etelä-Savosta ja pitkälti Itä-Savon alueelta. Tässä on lueteltu verotusasiakirjoista löytyviä ensimmäisiä sukuja Ylä-Savon alueella. Ja uudisasukkaat on tulleet suurimmaksi osaksi Säämingin ja Rantasalmen suurpitäjistä, eli näiltä seuduilta. Näiden itäsavolaisten uudisasukkaiden muuttoon liittyy sekä poistyöntäviä että pois houkuttavia tekijöitä. Heidän muuttomotiiviensa pohdiskelu auttaa meitä myös hahmottamaan sitä aikaa, jolloin paikallishallintoa yritettiin juurruttaa Savoon. Miksi itäsavolaiset lähtivät kotiseudultaan pohjoiseen? Ensinnäkin pohjoinen oli tietysti Etelä-Savosta katsottuna hyvin luonnollinen muuttosuunta. Saimaan vesistöä pitkin oli helppo soutaa ennestään tutuille erämaille. Monet eteläsavolaiset etsiytyvät pohjoiseen sen vuoksi, että välttyisivät maksamasta veroja. Tästä on Iisalmen seudulla säilynyt kansan tarinoitakin, muun muassa erästä Tuovisesta, joka ensin oli kotiseudullaan tappanut verovoudin ja painut sitten pohjoiseen. Eteläsavolaisten verotaakka oli tosiaan kasvanut voimakkaasti, mikä johtui muun muassa Olavinlinnan rakentamisesta ja ylläpidosta. Veropakoilua tärkeämpi syy muuttoon lienee kuitenkin ollut se, että Pohjois-Savo tarjosi erinomaiset mahdollisuudet kaskeamiseen.
tuon ajan savolaisten pääelinkeinon harjoittamiseen. Siellä riitti havumetsiä ja pohjoiseen lähdettiin paremman toimeentulon toivossa. Täällä Etelä-Savossa oli ahdasta, mutta tämä ei tarkoittanut sellaista väentungosta, mitä nykyisin on, vaan pulaa sopivasta metsästä. Kaskeaminen vaati todella paljon metsäalaa, ja Iisalmen seudulle tulleet uudisraivaajat olivat näitä etelästä tulleita savolaistalojen aikuistuneita poikia, joille ei riittänyt tarpeeksi metsää hyödynnettäväksi kotiseudullaan. Kaskeaminen oli luonteva elinkeino uudisasukkaalle, ja voidaan sanoa, että asutus levisi pohjoiseen näitä kaskiuria pitkin. No, kaskeaminen ei edistänyt tiheän kyläasutuksen syntyä. Kaskea vaati tilaa ympärilleen ja jokainen talo tarvitsi ne omat metsäreservinsä. Asutus pysyi siis harvana. Ja kruunun kannalta kaskeaja oli erittäin hankala alamainen, siis ei todellakaan mikään ihanne kansalainen. Kaskeajan elämäntapa oli varsin liikkuvaista ja kun tietyn alueen metsät oli poltettu viljaksi, saatettiin hyvinkin vaihtaa mökin paikkaa paremmille kaskikuusikoille. Eli verovoudin kirjanpitoinen oli erittäin hankala pysyä perässä ja ajan tasalla. Ja toisaalta sitten Ylä-Savon asuttaminen liittyy myös itärajan vahvistamiseen. Esimerkiksi Kustaa Vaasa kannusti talonpoikia muuttamaan yhä pohjoisemmaksi ja uudisasukkaille myönnettiin verovapausvuosia. Näin valtakunnan raja käytännössä siirtyi hitaasti koko ajan pohjoisemmaksi. Alueena sekä nykyinen Iisalmen seutu että Savonlinnan seutu olivat 1500- ja 1600-luvulla Ruotsin ja Venäjän rajaseutua. 1600-luvun alkupuolella savolaisten pitäjien lukumäärä oli jo kasvanut. Eli nykyisen Itä-Savon alueella oli 6 pitäjää ja Ylä-Savossa 1. Pinta-alaltaan Ylä-Savo oli kuitenkin laajempi kuin Itä-Savo, mutta edelleen paljon harvempaa asuttu. Eli siellä oli vähemmän verotettavia taloja. No, nykyisessä kuntauudistuksessa keskustellaan paljon siitä, että mikä on itsenäisen kunnan minimikoko. On mielenkiintoista pohtia, että minkä kokoisia olivat 1600-luvun hallintopitäjät silloin, kun niitä perustettiin. Nykyisen Ylä-Savon alueella oli noin 200 taloa ja siellä asui noin 600 henkeä, kun kruunu katsoi tarpeelliseksi perustaa sinne oman hallintopitäjän. Eli Iisalmen pitäjä perustettiin 1627. Sen alue oli laajuudeltaan yli 6000 neliökilometriä ja asutustiheys oli noin 0,1 ihmistä neliökilometrillä, kun se nykyisin tässä laajassa ja harvaan asutussa Savonlinnan kaupungissa on noin 16 ihmistä neliökilometrillä. Veronkannon lisäksi toinen tärkeä kriteeri pitäjän perustamiselle oli kyky palkata kirkkoherra ja rakentaa kirkko sekä pappila. Alueen asukkailta vaadittiin siis jonkinlaista varallisuutta ja pysyvää toimeentuloa ennen kuin pitäjä perustettiin. No, mitä pitäjän perustaminen merkitsi sitten niiden ihmisten arjen kannalta, jotka sattuivat pitäjän rajojen sisäpuolella asumaan? No, pitäjäläisiltä kerättiin vuosittain kirkkoherran, mahdollisesti kappalaisen, nimismiehen ja tuomarin palkkasaatavat sekä kruununverot. Muutaman kerran vuodessa piti käydä ehtoollisella kirkossa ja suorittaa rippikoulu. Avioliittoon vihkiydyttiin virallisesti, lapset tuli kastaa ja vainajat tuli haudata siunattuun kirkkomaahan. Talollisille sälytettiin vähitellen monenlaisia velvollisuuksia, kuten virkamiesten kyyditykset ja kestitykset niiden virkamatkoilla. Ja 1680-luvulta lähti esimerkiksi armeijan perusyksikön ruotusotilaan ylläpito. Ja pitäjässä pidettiin ehkä 2 kertaa vuodessa käräjät, joilla paikalliset talonpojat toimivat lautamiehinä ja siellä saatettiin sitten puida naapurin kanssa syntynyttä riitaa kaskimaista. Kuntalaisten tai pitäjäläisten mahdollisuudet vaikuttaa yhteisten asioiden hoitoon olivat tuolla hyvin rajalliset. Pappien velvollisuus oli kutsua koolle vähintään 2 pitäjän kokousta vuodessa ja kokoukset pidettiin yleensä sunnuntaina kirkonmenojen jälkeen. Kokoukseen saivat ottaa osaa vain säätyläiset ja talolliset. Ja kirkkoherran asema oli hyvin keskeinen, sillä hän oli koolle kutsuja, puheenjohtaja ja asioiden esille tuoja. Pitäjän kokouksen tehtävät liittyivät kirkon talouteen, köyhään ja sairaanhoitoon, pitäjän makasiineihin ja kansanopetukseen. Eli hyvin tiivistetysti sanottuna kaikki semmoiset välttämättömät asiat, jotka tuli vastaan, niin ne hoidettiin yhteisvastuullisesti pitäjän sisällä, mitään valtionapuja ei tullut. Vuonna 1865 Savossa oli 26 itsenäistä maaseurakuntaa, muutamia kappeliseurakuntia ja rukoushuonekuntia. Lisäksi Savossa oli 3 kaupunkia, Savonlinna, Kuopio ja Mikkeli, ja 5 vuotta aiemmin oli perustettu myös Iisalmen kauppala.
Näin ajateltuna pitäjiä ja kaupunkeja oli yhteensä 37. No, tuona vuonna 1865 annettiin keisarillinen asetus kunnallishallinnosta maalla. Sen perusteella Suomeen luotiin nykyisen kaltainen kuntajärjestelmä. Kirkolliset ja kunnalliset asiat erotettiin toisistaan. Uudistus ajoittuu yhteiskunnalliseen murrokseen, jossa Suomi alkaa teollistua, kaupungistua ja modernisoitua. Kirkon maallinen valta horjuu, kansalaisyhteiskunta on iduillaan, maatalous kaupallistuu, erityisesti voi- ja metsäkauppojen kautta sekä parantuneiden liikenneyhteyksien myötä. Kaupankäynti maaseudulla vapautuu, ero kaupungin ja maaseudun välillä madaltuu. Ja kansalaisten vaikutusmahdollisuudet paranevat. Suomen kielellä voi jo asioida virastossa. Tästä kieliasetuksestahan tulee juuri tänä vuonna kuluneeksi 150 vuotta. Ja kansakoulut levittävät luku- ja kirjoitustaitoa. Suomenkielinen lehdistö laajenee ja ottaa monia yhteiskunnallisia asioita esille, herättää keskustelua ja jopa väittelyitä. Ja Suomeen syntyy monenlaisia mielipideryhmiä, esimerkiksi kielikysymys, raittiusliike, naisasia, työväenasia jakavat mielipiteitä. Ja sanomalehtien ansiosta on aiempaa helpompi seurata niin paikallisia kuin kansallisia asioita. Eli tätä taustaa vasten ei ole mikään ihme, että myös paikallishallintoa uudistettiin ja Suomeen luotiin nykyisen kaltainen kunnallinen itsehallinto. 1860-luvun kuntauudistusta on usein hehkutettu sillä, että se oli tämmöinen paikallisen kansanvallan voitto. Kuntalaiset pääsivät vaikuttamaan omiin asioihinsa virallisen kanavan kautta suoraan kuntakokouksessa tai välillisesti edustajiensa kautta valtuustossa. Maalliset asiat siirtyivät kuntakokoukselle. Kuntakokoukseen sai osallistua kuka tahansa hyvämaineinen kunnassa asua, mutta sinne veroa maksava, itse omaisuuttaan hallitseva ja äänioikeutettu kuntalainen, mitä varamiesjärjestelmää ei ollut. Ja kullakin oli ääniä verojensa, eli siis varallisuutensa mukaan. Eli kunnallishallinnon alkuaika aina Suomen itsenäistymiseen asti oli rikkaimman väestön osan valtaa, eli maaseudulla säätyläisten ja talollisten, kaupungeissa virkamiesten, kauppiaiden, käsityöläisten ja teollisuuden harjoittajien. Kunnallishallintoon tuli siirtyä kolmessa vuodessa, siis vuoteen 1868 mennessä, mutta tämä uudistukseen siirtyminen ei kuitenkaan sujunut silloinkaan mitenkään erityisen nopeasti. Pitäjän kokouksissa ei vallinnut mitenkään yksimielinen ilmapiiri siitä, että uudistus kannattaisi toteuttaa, vaan kirkkoherra joutui taivuttelemaan seurakuntaa uudistukselle myönteiseksi. Ja myös pidennettyjä siirtymäaikoja piti hakea kuvernööriltä ja senaatilta. Eteläsavolaiset oli selvästi edistysmielisempiä, mikä johtui osittain siitä, että täällä oli selvästi enemmän säätyläisiä asioista päättämässä kuin Pohjois-Savossa. Ja Etelä-Savossa siirryttiin pääosin määräaikaan mennessä kunnallishallintoon, mutta Pohjois-Savossa vasta 1870-luvulla. Ja laajat emäpitäjät alkoivat jakaantua vähitellen useiksi pieniksi kunniksi. Ja tuona aikana vain yksi kunta lakkautui. Se oli Rutakon kunta, joka sijaitsi Iisalmen pitäjän itänurkalla, nykyisen Sonkajärven keskustan ympäristössä. Kyläkunta oli perustanut 1850-luvun alkupuolella oman rukoushuoneensa ja lähti heti kuntauudistuksen jälkeen ajamaan erittäin innokkaasti omaa kuntaa. Ja he olivat niin itsenäisiä, että kuvernööri tituleerasi aluetta jopa Rutakon ruhtinaskunnaksi. Kuvernööri tunnusti Rutakon kunnan olemassaolon 1870, mutta Iisalmen muut pitäjäläiset eivät hyväksyneet tämän kunnan olemassaoloa. Ja vuonna 1906 Rutakon kunta jouduttiin sitten lopettamaan ikään kuin laittomana. Ja rutakkolaisista tuli jälleen iisalmelaisia. Kunnallisasetuksen mukaan kunnan saattoi muodostaa itsenäinen seurakunta, kappeliseurakunta tai joskus myös rukoushuonekunta, kuten oli Rutakon kohdalla asianlaita. Toivomuksen pitäjän jakamisesta esittivät yleensä seurakunnan syrjäseutujen asukkaat. Eli he halusivat tulla kuulluksi ja ottaa omissa asioissaan ohjat omiin käsiinsä. Lähtökohtana oli usein oman kirkon ja kirkkoherran saaminen. Omaa kuntaa perusteltiin sillä, että haluttiin lyhentää kirkkomatkoja ja helpottaa ruumiiden kuljettamista hautausmaalle. Pitkät välimatkat olivat ongelmallisia varsinkin rospuuttoaikana ja täällä vesien pirstomassa Savossa niin kirkkomatka saattoi joskus olla jopa hengenvaarallinen syksyisessä myrskysäässä. Jos kirkko oli kaukana, ei myöskään tieto yhteisistä asioista tavoittanut kuntalaisia kovin helposti ja pitäjän perukoilta ei ennätetty tai aina voitu saapua kokouksiin. Eli osanottajamäärät olivat pieniä eikä tieto välttämättä kulkenut päätöksistäkään. Tätä kunnallishallinnon alkuvaihetta on nykyisin luonehdettu, ehkä vähän ironisoidenkin, että uudet kunnat perustettiin niin, että jokaisella
jokaisella oli mahdollisuus tehdä matka kuntakeskukseen niin, että hän pystyi tekemään sen hevoskärryllä päiväseltään. Monesti syrjäkulmalaisten eroajatus voimistui, jos tiedossa oli vaikkapa, että emäseurakunnan kirkkoa uusitaan, pitäisi uusia tai se oli tulossa peruskorjaus. Eli syrjäkulmalaiset eivät halunneet osallistua sellaisten hankkeiden päivätöihin eikä kustannuksiin, joita ei tunnettu omiksi. Kyse oli tässä vaiheessa varmasti myös jonkinlaisesta paikallisesta identiteetistä, erottautumisesta muista entisen suurpitäjän kulmakunnista. Kotiseutu henkeä tuki myös sivistyneistön kansallisromanttiset painotukset, jossa nostettiin esiin myös paikallista erityisyyttä. Vähitellen kuitenkin Suomessa herättiin siihen tosiasiaan, että kovin pienien kuntien oli vaikea selviytyä lisääntyvistä velvollisuuksistaan. Sen sijaan, että olisi korostettu kansanvallan toteutumista kunnissa, alettiin painottaa kuntalaisten oikeuksia saada lakisääteisiä palveluja. Ja 1920-luvulla vallinneen käsityksen mukaan kunnassa tuli olla vähintään 3000 asukasta, jotta se olisi kyennyt ylläpitämään esimerkiksi omaa kunnalliskotia, lastenkotia tai sairaalaa. Ja vasta vuoden 1926 laki kunnallisen jaotuksen muuttamisesta poisti kunnan ja seurakunnan vahvan liiton ja teki ylipäätään mahdolliseksi sen, että voi muuttaa kuntajakoa seurakuntajaosta piittaamatta. Ja kuntien lukumäärä kasvoi Savossa nopeasti. Ja vuonna 1930 maakunnassa oli yhteensä 55 kuntaa, kaupunkia tai kauppalaa. Etelä-Savossa oli 26 ja Pohjois-Savossa 29. Tämä kuvio osoittaa pikkukaupunkien, eli tässä tapauksessa Iisalmen ja Savonlinnan, ja sitten reikäleipäkuntien, eli Iisalmen maalaiskunnan ja Säämingin elinkeinorakenteen vuonna 1900. Savonlinna oli selvästi Iisalmea teollistuneempi, ja tilanne jatkui tällaisena aina 70-luvulle saakka. Savonlinnassa teollisuusväestö kaksinkertaistui 1920- ja 30-luvulla. Teollisuudesta sai elantonsa vuonna 30 lähes 30% asukkaista, eli saman verran kuin palveluista. Ja Savonlinna oli Mikkelin läänin teollistuneen kaupunki. Ja myös kaupan ja liikenteen palvelujen osuus on suurempi Savonlinnassa kuin Iisalmessa. Leimallista kunnallispoliittiselle ajattelulle oli 1800-luvun lopusta aina 1900-luvun loppupuolelle saakka kaupungin ja maaseudun vastakohtaisuus. Kaupungit ja maaseutukunnat haluttiin pitää erillään toisistaan. Eli Suomessa oli kymmeniä pikkukaupunkeja ja niitä ympäröi lukuisa joukko maaseutukuntia. Ja tästä muodostui pikkukaupunkien kehittämiselle todellisia ongelmia. Kaupunkien pinta-ala oli pieni ja asukasmäärä kasvoi, minkä vuoksi asutus oli tiheää. Mikkeli ja Savonlinna kuuluivat Suomen tiheimmin asuttujen kaupunkien joukkoon 1900-luvun alkupuolella. Esimerkiksi vuonna 1920 asukastiheys oli Savonlinnassa 582 asukasta neliökilometrillä ja 10 vuotta myöhemmin 664. Ja myös Iisalmen pikkukaupungissa oli väentiheys suuri, mutta kuitenkin vain 300 asukasta neliökilometrillä. Savonlinnan kaupunkialue oli pieni ja mäkisenä hankalasti rakennettava, eikä rakentamattomia tontteja enää oikeastaan ollut. Asuntotonteista oli pulaa, kauppa ja teollisuus eivät päässeet kehittymään, rakentaminen oli kallista ja veronmaksajia muutti Säämingin puolelle halvemman asunnon ja tonttimaan vetäminä. Kaupunki menetti verotulojaan eikä voinut laajentua. Pikkukaupunkien elinkeinorakenne oli suhteellisen monipuolinen, mutta niitä ympäröivät maaseutukunnat olivat maatalousvaltaisia. Siellä riitti kyllä tilaa, asutus oli harvaa ja julkiset menot kaupunkia pienemmät, mutta myös infrastruktuuri ja palvelut olivat kaupunkia vähäisempiä. 1900-luvun alkupuolella väestön kasvu oli kuitenkin maaseudullakin edelleen sen verran nopeaa, että veronmaksajia riitti ja palveluvelvoitteista selvittiin. Ennen 1960-lukua Savossa ei tehty yhtään kuntaliitosta, mutta sen sijaan runsaasti erilaisia aluejärjestelyjä kuntien kesken. Pieniä alueita siirtyi kunnalta toiselle. Kaupungin rajan ulkopuolelle, maalaiskunnan puolelle, täysin ilman asemakaavaa ja rakennusjärjestystä syntyi villisti rakennettuja köyhien työläisten hökkelikyliä. Ja ne aiheutti maatalousvaltaisille reikäleipäkunnille monenlaisia sosiaalisia, poliittisia ja taloudellisia ongelmia ja rasitteita, ja niistä haluttiin eroon 1900-luvun alkupuolella. Mutta kaupungitkaan eivät olleet näistä esikaupunkien ongelmapesäkkeistä välttämättä kiinnostuneita, mutta toisaalta he halusivat itselleen lisää tonttimaata. Ja näin päädyttiin esimerkiksi osaliitoksiin 1930-luvun alussa sekä Mikkelissä että Savonlinnassa. Savonlinnassa esikaupunkialueita oli useita ja niillä asui yhteensä satoja ihmisiä. Lypsyniemi, Laitaatsilta,
Miekkoniemi ja Pääskylahti liitettiin kaupunkiin 1932. Osaliitosten ansiosta Savonlinna laajeni pinta-alaltaan yli kaksinkertaiseksi. Säämingin väkiluku puolestaan väheni yli 2000 hengellä. Vuoden 1932 osaliitos selkeytti ja samalla yksipuolisti Säämingin taloudellista, sosiaalista ja poliittista tilannetta. Kun 56% sääminkiläisistä, siis selvästi yli puolet, sai vuonna 1930 elantonsa maataloudesta, niin vuonna 1940 heidän lukunsa oli jo 73%. Ja myös tilaton ja irallinen väestö väheni Säämingissä. Savonlinnalle näistä osaliitoksista aiheutui huomattavia kustannuksia ja kaupungin talousongelmat kasvoivat 30-luvulla myös laman myötä, joten osaliitosten ajoitus oli siinä mielessä huono. Kaupunki haki ja sai avustusta valtiolta muun muassa varatöiden järjestämiseen näillä liitosalueilla työttömille, mutta siitä huolimatta kaupungin veroäyri oli kuitenkin koko 1930-luvun Suomen suurimpia. No, Suomessa yritettiin 1960-luvulla toteuttaa suuri kuntaremontti, jossa kuntien määrä oli tarkoitus vähentää radikaalisti. Uudistuksen taustalla oli raju yhteiskunnallinen murros. Maaseudulla väestönkasvu tyrehtyi, maatalouden koneistuminen ja muu tehostuminen käynnisti laajamittaisen maaltapaon. Pienten syrjäisten ja maatalousvaltaisten kuntien väkiluku kääntyi jyrkkään laskuun. Nuoret ja työikäiset muuttivat pois maaseudulta opiskelemaan ja töihin kaupunkiin tehtaisiin. Ja samaan aikaan hyvinvointiyhteiskunnan palvelut laajenivat ja paranivat. Kuntien lakisääteiset velvoitteet lisääntyivät ja oli tulossa peruskoulua, kunnallista päivähoitoa, terveyskeskuksia ja paljon muuta. Kaikki tämä johti pienet muuttotappioiset kunnat taloudellisiin vaikeuksiin. Niiden veropohja pieneni kovaa vauhtia, mutta velvollisuudet kasvoivat. Myös Ruotsin suuresta kuntauudistuksesta haluttiin ottaa mallia ja Ruotsissa oli todettu, että esimerkiksi kahden lääkärin terveyskeskus vaati noin 8000 hengen väestöpohjan. Lähinnä väestönkasvun ansiosta kuntakoot oli Savossa 1900-luvun alkupuolella suurentuneet sillä tavoin, ettei alle 2000 asukkaan kuntia enää ollut. Etelä-Savossa yli 8000 asukkaan kunnat olivat tyypillisimpiä vuonna 1960. Niitä oli 45% kunnista. Mutta kaikki täkäläiset kunnat olivat kuitenkin alle 20 000 asukkaan kuntia. Pohjois-Savossa yleisin kuntatyyppi oli 4000-8 000 asukasta. Ja kun tämän kokoisia kuntia oli ollut Pohjois-Savossa noin 24%, niin niitä oli vuonna 1960 jo 45%. Ja toisaalta Pohjois-Savossa sijaitsivat myös läänin suurimmat kunnat, eli ne oli Kuopion ja Varkauden kaupungit, joissa oli yli 20 000 asukasta. No, vuonna 1965 niin sanottu pienkuntakomitea julkaisi suuren kuntauudistuksen tavoitteet, ja komitean mukaan vain yli 8000 asukkaan kunnat olivat kykeneviä järjestämään lakisääteiset palvelut. 8000 oli siis elinvoimaisen kunnan minimiraja, ja vain poikkeustapauksissa kunnan minimikoko voisi olla alle sen, mutta silloinkin vähintään 4000. Kuntauudistuksessa haluttiin vähentää Suomen kuntia 43%, eli noin 550 kunnasta noin 310 kuntaan. Ja Savon osalta tuo tavoite oli vähentää 17 kuntaa, eli noin 30% alueen kunnista. Jäljelle olisi jäänyt vain 38 kuntaa, kun niitä siis 60-luvun alussa oli 55. Uudistus ei kuitenkaan edennyt suunnitellusti, vaan herätti paljon vastustusta. Kaiken kaikkiaan vuodesta 1965 vuoteen 1982 Suomessa toteutettiin yhteensä 69 kuntaliitosta. Se oli paljon vähemmän kuin tavoiteltiin. Se oli vain noin 15% vähennys, mutta joka tapauksessa kuntien lukumäärä väheni enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja kuntien määrä väheni 84 kunnalla, eli 548 464. Ja Savossa kuntaliitoksia tehtiin yhteensä 5, ja kuntien lukumäärä väheni 6, eli runsas 10% Savon silloista kunnista lakkasi olemasta. Jos tarkastellaan sitä kuntauudistuksen lähtötilannetta, jossa niin kuin tavallaan tiedettiin, että alle 8000 asukkaan kunnat olivat lakkautusuhan alla, niin tällaisia kuntia oli Etelä-Savossa ja Pohjois-Savossa yli puolet. Tiedettiin, että kuntaremontista oli tulossa raju, eli vähintään joka toinen kunta joutuu olemaan varuillaan ja miettimään, olisiko se lakkautusuhan edessä.
Kuntauudistustoimikunta olisi lakkauttanut Pohjois-Savosta 10 kuntaa, eli enemmän kuin joka kolmannen, ja Etelä-Savossa vähennystarve oli 7, eli hieman vähemmän kuin Pohjois-Savossa, mutta kuitenkin runsas neljännes kunnista oli lakkautusuhan alla sielläkin. Suurin huoli oli varmasti alle 4000 asukkaan kunnissa. Niitä oli Etelä-Savossa 6, Anttola, Enonkoski, Jäppilä, Kangaslampi, Savoranta ja Virtasalmi. Ja Pohjois-Savossa alle 4000 asukkaan kuntia oli vain 4, Riistavesi, Juankoski, Säyneinen ja Tervo. Kuntaremontti ei edennyt suunnitellusti ja Savossa toteutettiin vain 5 kuntaliitosta 1960- ja 70-luvulla, niistä 1 Etelä-Savossa ja 4 Pohjois-Savossa. Sääminkin Savonlinnan ja Iisalmen kaupungin ja maalaiskunnan kuntaliitokset olivat samantyyppisiä. Ne olivat vapaaehtoisia ja päällimmäinen syy niihin ei ollut kuntien asukasluvun pienuus. Nämä 2 kuntaliitosta oli tyypillisiä sisäkkäisliitoksia, eli reikäleipäkunta liittyy kaupunkikeskukseensa. Tällaisia liitoksia ei tuohon aikaan pidetty mitenkään ideaalisina. Ajateltiin, että kaupungin ja maaseudun välinen liitto synnyttää vain turhia arvoja ja eturistiriitoja. Sisäkkäisliitosten sijaan kannustettiin enemmän vierekkäisliitoksiin, joissa maaseutukunnat liittyisivät yhteen ja näin vahvistuisivat. Jälkikäteen tehdyt kuntaliitosten seurantatutkimukset ovat kuitenkin osoittaneet, että nimenomaan reikäleipäkuntien sisäkkäisliitokset olivat kaikkein onnistuneimpia liitoksia. Kuntaliitoksia hidastivat monenlaiset perinne- ja tunnesyyt. Lisäksi valtion ylhäältä ohjaus ärsytti ja synnytti vastarintaa ja haluttomuutta toimia. Etenkin niissä kunnissa, joihin kohdistui liittymispaineita, uskottiin, että liitos merkitsisi alueen kehityksen pysähtymistä ja jopa taantumista. Kuntaliitokset oli myös erittäin kuuma peruna valtakunnan politiikassa. Sosiaalidemokraateilla ja keskustalaisilla oli aivan erilaiset käsitykset siitä, ja toisaalta keskustapuolueella oli riittävän vahva asema, joten kunnissa arveltiin, ettei pakkoliitoksia ole syytä pelätä. Säämingissä ja Iisalmen maalaiskunnassa oli molemmissa perinteikäs satoja vuosia kestänyt suurpitäjähistoria ja vahva paikallinen identiteetti. Asioita oli totuttu hoitamaan itsenäisesti, ja molemmat kunnat olivat imakollisesti vahvoja maalaiskuntia, maatalouspitäjiä, joten sulautuminen kaupunkiin tuntui jo ajatuksellisesti kovalta palalta. Sääminki ja Iisalmen maalaiskunta olivat pinta-alaltaan laajoja pitäjiä. Molemmissa pelättiin syrjäkylien kärsivän kuntaliitoksesta. Säämingissä oli vielä saaristokyliäkin. Sääminki ja Iisalmen maalaiskunta myös hyötyivät kaupungin läheisyydestä. Kaupungissa työskentelevät, mutta maalaiskunnassa asuvat toivat verotuloja kuntaan, joten senkään vuoksi ei kuntaliitoksista oltu innostuneita. Sääminki ja Iisalmen maalaiskunta olivat myös satsanneet infrastruktuuriin, palveluihin sekä kuntien yhteistyöhön. Ja jos kuntaliitos toteutuisi, tuntui, että kaikki nämä investoinnit ja kehittämistyö valuisivat ikään kuin hukkaan. Luottamus ja virkamiehet tietenkin varmasti pelkäsivät myös oman asemansa puolesta. Ja myös kuntalaisten verotaakan pelättiin kasvavan, kun valtionosuudet pienenisivät kaupungeissa, mutta lakisääteiset menot kasvaisivat. Myös Savonlinnan kaupungissa ja Iisalmen kaupungissa oli kuntaliitoksen vastustajia. Osa pelkäsi kuntaliitoksen lisäävän kaupungin menoja, ja haja-asutusalueen kehittäminen veisi resursseja kaupungin kehittämiseltä. Ja osa jopa kyseli, että mitä kaupunki ylipäätään tekee laajalla maaseutualueella. Vaikka enemmistö tuntui vastustavan kuntaliitosta Säämingissä ja Iisalmen maalaiskunnassa, niin kuntaliitosta puoltavia näkemyksiä myös esitettiin. Moni tunnusti, että oli vaikea kehittää kunnan keskustaa, joka sijaitsi naapurikaupungin keskustassa, kuten Säämingissä oli tilanne, tai oli aivan kaupungin rajalla, kuten Iisalmen maalaiskunnassa. Väestökato ja maaltapako olivat molemmissa kunnissa todellisia ongelmia, maaseutu autioitui ja ukkoutui, eikä maatalouden tilalle ollut tarjolla korvaavia teollisuus- tai palvelualan työpaikkoja. Kunnan verotulot vähenivät, mikä vaikeutti palvelujen rahoittamista. Tiedossa oli myös isoja investointitarpeita tulevaisuudessa. Kauppa ja palvelut keskittyivät läheiseen kaupunkiin. Oman kunnan taajama-alueiden kehittäminen oli siis hyvin haasteellista. Maaseutukunnissa palvelujen saatavuudessa alkoi olla yhä suurempi alueellinen epätasa-arvo kuntakeskuksen ja syrjäkylien välillä. Ja itse asiassa monet kuntalaisista tunsivat oikeastaan olevansa kaupunkilaisia, eivätkä kuntarajat tuntuneet heidän arkielämässään merkityksellisiltä puolustaa. Asunto oli maalaiskunnan puolella, mutta kaupungissa käytiin töissä ja sen palveluja käytettiin vapaa-ajalla. Autojen yleistyminen helpotti liikkumista. Mutta ehkä näissä molemmissa maaseutukunnissa niin kunnan pilkkominen maatalousvaltaisten naapurikuntien kesken oli ehkä pahin uhkakuva.
oltiin mieluummin valmiita liittymään kokonaisena kuntana kaupunkiin. Vankimmat kuntaliitoksen puolustajat löytyivät keskuskaupungeista. Sekä Savonlinna että Iisalmi kasvoivat yliäyräidensä. Verotuloja valui reikäleipäkuntaan, kun kaupunkilaisia muutti maalaiskunnan puolelle asumaan halvemmalla ja tilavemmin. Teollisuusyrityksille ei ollut tarjota laajentumismahdollisuuksia eikä uusia yrityksiä voitu houkutella, kun ei ollut tarjolla teollisuustuotteja eikä työntekijöille asuntojakaan. Sekä Säämingissä että Iisalmen maalaiskunnassa keskustaajamat olivat kasvaneet kiinni kaupunkiin, mutta yhteinen aluesuunnittelu oli puutteellista sekä kaavoituksessa että kunnallistekniikassa. Ja lakisääteiset tehtävät lisääntyivät, minkä vuoksi myös kaupungit tarvitsivat laajempaa väestöpohjaa ja enemmän verotuloja. Samoihin aikoihin 60-luvun puolivälissä, kun tiedot tämän pienkuntakomitean linjaamista kuntauudistuksista alkoivat levitä tänne Savoon, aktivoiduttiin myös Savonlinnan ja Iisalmen seudulla kuntaliitosasian selvittelyyn. Säämingissä vasemmistopuolueet olivat aktiivisempia. Iisalmessa tapahtui niin, että maalaiskunnan kunnanjohtaja Matti Saastamoinen valittiin Iisalmen kaupunginjohtajaksi, mikä helpotti siellä avointa ja rakentavaa ajatuksenvaihtoa yli kuntarajojen. Ja 60-luvun puolivälissä maalaiskunnan kunnanvaltuutettu Väinö Pennanen ja kaupunginvaltuutettu Yrjö Lyyrä jopa tekivät tämmöisen yhteisen, täsmälleen samansisältöisen valtuustoaloitteen kuntien yhdistymisestä. Mutta vielä 60-luvun puolivälissä ei kuitenkaan kuntaliitosasia nytkähtänyt eteenpäin, ei Savonlinnassa eikä Iisalmessa. Asia tuli uudelleen esiin Savonlinnan ja Iisalmen seudulla vuonna 1967, kun samanaikaisesti kun lääninhallitukset alkoi esittää omia näkemyksiään lakkautettavista kunnista. Säämingissä muutamat Savonlinnaa lähellä sijaitsevat kylät halusivat liittyä kaupunkiin, mutta heittivät samalla ajatuksen koko Säämingin sulauttamisesta Savonlinnaan. Säämingin valtuutetut vastustivat tätä ja leimasivat sen vain pienen vähemmistön ajatukseksi. Sen sijaan Savonlinnan kaupunginvaltuusto kannatti kuntaliitosta. Iisalmen maalaiskunta puolestaan alkoi olla valmis neuvottelemaan kuntaliitoksesta kaupungin kanssa, kun Kuopion lääninhallitus oli esittänyt varsin hurjan suunnitelman. Eli maalaiskunta tuli pilkkoa Sonkajärven, Kiuruveden ja Pielaveden kanssa, mutta onneksi Iisalmen kaupunki sentään kannatti maalaiskunnan liittämistä kokonaan itseensä. Iisalmessa edettiin kuntaliitokseen nopeammin kuin Savonlinnassa. Maalaiskuntien liiton ja kaupunkiliiton edustajat tekivät 1968 selvityksen, jossa molemmat osapuolet totesivat, että kuntaliitoksesta on enemmän etuja kuin haittoja. Savonlinnan ja Säämingin yhteinen toimikunta työskenteli puolestaan alkuvuonna 1972 ja se esitti lopputuloksenaan, että Savonlinna ja Sääminki yhdistyisivät vuoden 1973 alusta. Säämingin eteläiset ja itäiset kylät, yhteensä noin 1200 asukasta, liitettäisiin niiden omasta toivomuksesta Punkaharjuun. Iisalmen kaupungin ja maalaiskunnan valtuustot kokoontuivat päättämään kuntaliitoksesta samana päivänä samaan kellonaikaan, mutta eri paikkaan. Kaupungin valtuusto hyväksyi kuntaliitoksen yksimielisesti kesäkuun ensimmäisenä päivänä 1968. Ja samaan aikaan maalaiskunnan valtuustossa käytiin parituntinen keskustelu ja lopulta pöytäkirjaan kirjattiin vain kaksi eriävää mielipidettä. Säämingin kunnanvaltuusto kokoontui päättämään kuntaliitoksesta 24. huhtikuuta 1972. Ja päätös ei ollut todellakaan yksimielinen. Siellä esitettiin ensin jopa kansanäänestyksen järjestämistä, mikä torjuttiin äänin 17-12. Kaksi äänesti tyhjää. Liitos hyväksyttiin vain yhden äänen enemmistöllä 16-15. Kuntaliitosta vastustivat keskustalaiset ja kokoomukselaiset, ja keskustelu kesti tunnin ja 10 minuuttia. Savonlinnassa sen sijaan kuntaliitos hyväksyttiin nuijan kopautuksella yksimielisesti, ja asiasta ei käytetty yhtään puheenvuoroa. Liittymissopimukset olivat samantyyppiset Savonlinnassa ja Iisalmessa. Tosin Iisalmessa korostettiin, että liitoksen ehdottomana edellytyksenä on se, että maalaiskuntaa ei pirstota miltään osin. Ja Säämingissä sen sijaan osa asukkaiden omasta tahdosta liitettiin Punkaharjuun. Ja myös muille kylille annettiin ainakin periaatteessa mahdollisuus ilmaista kantansa, haluaisivatko he liittyä johonkin muuhun kuntaan kuin Savonlinnaan. Molemmissa liittymissopimuksissa kiinnittiin erikseen huomiota siihen, että vastaisuudessa maaseutualueita kehitettäisiin tasapuolisesti kaupunkialueen kanssa. Savonlinnan ja Iisalmen kuntaliitokset muistuttavat monella tapaa toisiaan. Molemmat olivat vapaaehtoisia ratkaisuja, eikä kummassakaan saatu minkäänlaisia porkkanarahoja siirtymäkauteen. Molemmissa liitoksissa osapuolet olisivat olleet riittävän vahvoja pärjätäkseen yksinäänkin. Molemmissa kuntaliitos kasvatti kokonaismenoja, mutta tosin kuntaliitos ajoittui sellaiseen kauteen, jolloin kunnalliset palvelut laajenivat muutenkin nopeasti. Esimerkiksi henkilöstölle löytyi helposti uusia työpaikkoja suurkunnasta
ja laajenevan hyvinvointivaltion vuoksi oli laajenemisen vuoksi on vaikea arvioida, toiko kuntaliitos säästöjä ja tehostiko se toimintaa. Elettiin täysin erilaista julkisen hallinnon ja talouden aikaa kuin nykyisin. Esimerkiksi alueellinen tasa-arvo oli tärkeä päätöksiä ohjaava tekijä. Kuntaliitoksen jälkeen sekä Savonlinna että Iisalmi mainostivat itseään suurkuntina, Suur-Savonlinnana ja Suur-Iisalmena. Ja Iisalmi oli tosiaan jopa hetken aikaa pinta-alaltaan Suomen suurin kunta. Iisalmessa kuntaliitosta hehkutettiin monin tavoin. Savonlinnassa ehkä suhtauduttiin kuntaliitokseen ristiriitaisemmin ja epäilevämmin. Vielä kuntaliitoksen aattona esimerkiksi Säämingin kunnanvaltuuston puheenjohtaja otti Itä-Savo-lehdessä voimakkaasti kantaa siihen, että kuntaliitospäätös tehtiin hätiköiden ja olisi kannattanut odottaa koko valtakunnassa tapahtuvaa kuntauudistusta. Hän jäi kaipaamaan myös kansanäänestyksen toteuttamista. Vanhan Säämingin alueella on paljon ihmisiä, jotka ovat pahoillaan ja jopa katkeria vanhan ja arvokkaan lähes 500-vuotisen itsenäisen historian loppumisesta, Esu Niemelä toteaa. Säämingissä oltiin suorastaan hautajaistunnelmissa. Sanomalehdissä uutisoitiin, että mustiin hautajaispukuihin sonnustautuneina saapuivat Säämingin Moinsalmen kylän asukkaat kuntaliitosjuhlaan kylänsä kansakoululle. Moinsalmen surujuhla oli yksi Säämingin kunnan järjestämästä kuudesta tilaisuudesta, jossa muisteltiin vanhaa pitäjää sen liittyessä Savonlinnaan. Iisalmessa kuntaliitoksesta ei juuri esiintynyt soraääniä päätöksen jälkeen. Lehdissä oli pientä hyväntahtoista naljailua, pilailua maalaisten ja pikkukaupunkilaisten välillä. Salmetar-lehdessä julkaistussa pilakuvassa kaupunkilaismorsian on varsin hyvinvoiva ja hänen hääkruunustaan tupruaa savua kuin teollisuuspiipusta ikään. Sulhanen on kovin laihtunut ja tahdottoman näköinen, mutta kuitenkin osaansa tyytynyt. Hautajaisten sijaan Iisalmessa käytettiin kuntaliitoksesta paljon häävertauksia. Kaupunkilaisille muun muassa tarjottiin hääateria ja torilla tanssittiin tervasoihtujen valossa kovassa pakkasessa uuden vuoden aattona. Lääninrovasti Martti Ervola kuvasi uuden vuoden vastaanottotilaisuudessa kuntaliitosta paluuna entiseen. Kun aikoinaan Iisalmen kauppala oli erotettu Iisalmen suurpitäjästä, nyt kuntaliitoksessa oltiin luotu suurpitäjä uudestaan, oli palattu yhteen. Ja kaupungin nimestäkään ei tullut riitaa. Asukasmäärän kasvua voidaan pitää yhtenä kehittyvän kunnan kriteerinä. Ensimmäisenä kuntaliitosvuonna sekä Iisalmessa että Savonlinnassa väkiluku kuitenkin väheni, mikä johtui ennen muuta maaltamuutosta ja siirtolaisuudesta Ruotsiin. Tässä kuviossa näkyy aika selkeästi, miten paljon pienempi kantakaupunki oli maaseutukuntaa ennen kuntaliitosta niin Savonlinnassa kuin Iisalmessa. Sekä pinta-alaltaan että väestömäärältään isompi liittyi itseään selvästi pienempään kaupunkiin. Tässä kuviossa näkyy väestökehitys pitemmällä aikavälillä ja huomasin itse asiassa linja-autossa tänne tullessani, että mulla on nyt siinä Savonlinnan kohdalla väärännäköinen käyrä, eli nykyisin maakuntaliitto yhdistää näihin historiallisiinkin tilastoihin nämä nykyiset uudet kunnat, eli Punkaharjun, Kerimäen ja Savonrannan. Eli tuo Savonlinnan käyrä pitäisi olla hieman alempana. Eli silloin kun kuntaliitosvuonna Savonlinnan asukasluku niin oli noin 28 600, mutta käyrän muoto kyllä on pysynyt tuollaisena kuin se nyt tuossakin on. Eli 70-luku oli väestötappiollinen ja 80-luku oli sellainen pysähtynyt aika, eli väki ei oikein kasvunut eikä vähentynyt. Ja sitten 90-luvun puolivälissä alkoi sitten voimakas väestötappion aika. Ja 2010 Savonlinnassa oli väkeä noin 1000 vähemmän kuin kuntaliitosvuonna, eli 40 vuotta sitten, eli 27 700 oli 2010 Savonlinnassa asukkaita. Mutta joka tapauksessa niin väestön kasvu oli Iisalmessa selvästi positiivisempaa kuntaliitoksen jälkeen kuin Savonlinnassa. Ja Iisalmesta ja Savonlinnasta tuli molemmista tavallaan maaseutukaupunkia kuntaliitoksessa, sillä maaseudun ja metsätalouden osuus elinkeinorakenteesta kasvoi. Iisalmi alkoi jopa markkinoida itseään maaseutukaupunkina, jossa saattoi kokea kaupungin ja maaseudun parhaat puolet. Merkittävä huomio tässä kuviossa on se, että kuntaliitoksen jälkeen Iisalmessa teollisuuden osuus kasvoi merkittävästi ja rakennustoiminta säilytti osuutensa. Iisalmessa rakennustoiminta lisääntyi 70-luvulla keskimääräisesti selvästi nopeammin ja erityisesti teollisuusrakentaminen, mutta myös uusia asuntoalueita ja vuokrataloja rakennettiin. Vanhaa purettiin suruttomasti ja suunnittelijat esittelivät Iisalmelaislehdissä näyttävästi ajatuksiaan Iisalmen suorastaan futuristisesta city-ilmeestä. Iisalmesta haluttiin rakentaa moderni kaupunki perinteisen puutalo Iisalmen ja pikkukaupungin sijaan.
Kuntaliitoksen jälkeisenä vuosina Savonlinnan teollisuus, kauppa ja rakennustoiminta menettivät hieman asemiaan 60-luvun alkuun verrattuna. Iisalmeen verrattuna kaupungin teollisuuskehitys vaikuttaa jopa pysähtyneeltä. Iisalmessa oli havaittavissa tekemisen meininkiä ja poikkeuksellisen myönteistä kehitystä. Tämä on todettu useissa tutkimuksissa. Iisalmalaiset itse pitävät kuntaliitosta tärkeimpänä käännekohtana sitten kaupungin perustamisen. Iisalmessa kuntaliitos poisti kuntien kilpailutilanteen hajauttamisen kahteen keskukseen ja päällekkäiset palvelut. Hajauttamisen sijasta yhdistettiin ja keskitettiin resurssit. Palvelujen ja infrastruktuurin rakentaminen lisäsi kaupungin vetovoimaa, jota lisäsi vielä erittäin aktiivinen ja näkyvä kaupungin markkinointi. Yrityksiä houkuteltiin ja suorastaan haettiin Iisalmeen. Kaupunginjohtajan sanoin kyse oli suuruuden hyödyntämisestä. Kun saatiin muutama merkittävä yritys, niiden mukana tuli muitakin. Työpaikkoja syntyi, väkiluku kasvoi, kuntaliitos synnytti tai käynnisti positiivisen kierteen Iisalmessa joksikin aikaa. Ja Iisalmi osasi myös erittäin taitavasti käyttää hyväkseen eri tukimuotoja. Iisalmi oli esimerkiksi kehitysalueen ykkösvyöhykkeellä, kun Savonlinna oli kakkostukivyöhykettä. Ja Iisalmi hävisi kilpailun valtion kuvaputkitehtaasta Televasta Äänekoskelle, kuten ilmeisesti myös Savonlinna. Tieto päätöksestä tuli 8. marraskuuta 1973 ja aiheutti Iisalmessa valtavan pettymyksen. Kaupunki protestoi näyttävästi ja suorastaan aggressiivisesti tiedotusvälineissä. Kaupunki muun muassa suru liputti päätöstä ja se sai todella paljon julkisuutta valtakunnankin tasolla. Ja poliitikkojen painostus ei mennyt hukkaan, sillä valtioneuvosto teki jo joulun alla 1973 ylimääräisen päätöksen teollisuuskylän sijoittamisesta Iisalmeen. Ja kaupungilla oli erittäin aktiivinen elinkeinopolitiikka. Se neuvotteli yritysten kanssa, järjesti niille tontteja, liikenneyhteyksiä ja räätälöityjä työvoiman koulutusta järjestettiin yhteistyössä ammattikoulun kanssa ja niin edelleen. Ja tässä on lueteltu muutamia iisalmelaisia yrityksiä, jotka laajensivat toimintaansa merkittävästi heti kuntaliitoksen jälkeen, tai jotka ovat aivan uusia muualta Iisalmeen houkuteltuja. Teollisuustyöpaikat lisääntyivät Iisalmessa voimakkaasti, ja kaupunkiin saatiin noin 1000 uutta teollisuustyöpaikkaa 15 vuodessa. Tuolloin luotiin muun muassa vahva metalliteollisuuden keskittymä, joka on edelleen merkittävä Iisalmessa. Ja myös tekstiiliteollisuutta syntyi kuntaliitoksen jälkeen, mutta se tosin sitten hiipui 90-luvulla. Ja vuonna 2010 Iisalmi oli teollistuneempi kuin Savonlinna. Tilanne on siis päinvastainen kuin vielä 60-luvulla. Ylä-Savo oli maatalousvaltaisempi kuin Itä-Savon seutukunta, mutta kuitenkin samalla myös teollisuusvaltaisempi. Liitosalueella toimi kuntaliitoksen jälkeen ainoastaan yksi keskitetty hallinto-organisaatio, ja luottamushenkilöitä ei tarvittu enää niin paljon kuin aikaisemmin. Tutkimusten mukaan niin liitettyjen kuntien periferia-alueet eivät ole aina saaneet edustusta yhdistetyn kunnan valtuustoon. Tästä selvänä poikkeuksena on jälleen Iisalmi, jossa maaseutukylät säilyttivät asemansa varsin hyvin. Poliittinen kartta muuttui kuntaliitoksen myötä enemmän Iisalmessa kuin Savonlinnassa. Kun kanta Iisalmessa kokoomus ja sosiaalidemokraatit olivat valtapuolueita, tuli nyt maalaiskunnassa vallalla olleista keskustalaisista ja SKDL-läisistä kaupungin valtapuolueita. Heillä oli vahva maaseutupoliittinen näkemys, koska he olivat toimineet ennen kuntaliitosta juuri maalaiskunnan puolella. He toivat sitten maaseutunäkökulman mukaan päätöksentekoon. SDP:llä oli sekä Savonlinnassa että Säämingissä merkittävä asema, ja siitä tuli Suur-Savonlinnan valtapuolue. Minä en tunne tilannetta Savonlinnassa, eli kysyn vain, että vahvistuiko kuntaliitoksen jälkeen enemmän teollisuuteen ja palveluihin keskittyvä kunnallispolitiikka kuin maaseutukylien kehittäminen. No nyt sitten 2000-luvulla niin kuntien minimikokona on alettu pitää 20 000 asukasta, osin jopa 50 000 asukasta. On siirrytty kehittämään aluekeskuksia ja kaupunkiseutuja. 2000-luvulla Manner-Suomessa on tehty 85 kuntaliitosta ja kun Suomessa oli vuosituhannen alussa noin runsas 400 kuntaa, niin tällä hetkellä niitä on runsas 300. Reilussa 10 vuodessa yhteensä 117 kuntaa on hävinnyt kuntakartalta, eli noin 27% kunnista. Ja tällaisten monikuntaliitosten vuoksi kuntia on lakkautettu enemmän kuin näitä liitoksia on ollut. Savossa on toteutettu 2000-luvulla 15 kuntaliitosta ja yhdestä on jo sovittu, eli Maaningan liittymisestä Kuopioon vuonna 2015. Kuntien vähennysvauhti on ollut yli 30%. Vuosituhannen alussa Savossa oli 49 kuntaa ja nyt niitä on enää 34, eli vähemmän kuin aikoinaan 1860-luvun alkupuolella.
Eli tässä on vuoden 2000 tilanne Savossa, eli yhteensä 49 kuntaa, ja ne jakaantuu aika tasaisesti Etelä-Savon ja Pohjois-Savon kesken. Ja Etelä-Savossa on tehty 2000-luvulla 7 kuntaliitosta ja Pohjois-Savossa 5. Yksi Pohjois-Savon kuntaliitos oli yli maakuntarajojen, eli Varkauden ja Kangaslammin yhdistyminen. Itä-Savossa on tehty 2 kuntaliitosta, joiden mukana on lakannut 3 kuntaa, ja Ylä-Savossa on tehty vain 1 kuntaliitos, Lapinlahti ja Varpaisjärvi 2011. Ja Ylä-Savossa ei ole edes vireillä yhtään uutta kuntaliitosselvitystä ainakaan vielä. Eli ajatus koko Ylä-Savon kattavasta Iisalmen suurpitäjästä niin ei ole saanut kannatusta, vaikka historiallisia perinteitä sille olisikin. Ja nykyisin savolaisia kuntia on 34, Etelä-Savossa enää 14 ja Pohjois-Savossa 20. Eli jos verrataan siihen 1500-1600-luvun tilanteeseen, niin tilanne on nyt päinvastainen. Kansanäänestyksiä kuntaliitoksista on ollut Savossa 3, Pieksämäen ja Mikkelin seuduilla, sekä 1 Ylä-Savossa, kun Sonkärvellä äänestettiin Iisalmen kanssa tehtävästä kuntaliitoksesta. Mutta kansanäänestyksillä ei ole saatu aikaiseksi yhtään kuntaliitosta. Sitten varsin omaperäiseltä kuntaliitosratkaisulta tuntuu tämä Savonrannan liittyminen Savonlinnaan 2009, mutta siitä en nyt tässä kerro sen enempää, koska te varmasti tunnette tämän tapauksen minua paremmin, mutta tämä vaikutti näin pohjoissavolaisten näkökulmasta hyvin mielenkiintoiselta neuvottelulta ja ratkaisulta. Ja tässä on edelleen se sama tilastovirhe, mistä äsken puhuin, mutta käyrän muodot ovat kuitenkin suurin piirtein oikeat. Eli Säämingin ja Iisalmen maalaiskuntien historia katkesi tosiaan 1970-luvun alussa, ja me ei voida tietää, mitä näille kunnille olisi käynyt ilman kuntaliitosta ja miten Savonlinnan kaupunki ja Iisalmen kaupunki olisivat kehittyneet ilman noita kuntaliitoksia. Ja Iisalmen osalta on puhuttu kuntaliitoksen ihmeestä, mutta sekin näyttää hieman hiipuneen 90-luvun laman aikana ja sen jälkeen. Eli yhteenvetäen, niin monenlaisia kuntia ja pitäjiä on Savossa siis ollut. Pinta-alaltaan suuria ja pieniä ja asukastiheydeltään harvoja ja tiheitä. Jos haemme oikein tehokasta kuntaa, niin tavallaan 1600-luvulla hallinto oli tehokasta. Virkamiehet ja kirkonpalvelijat keräsivät pitäjäläisiltä saataviaan ja veroja, eikä vastineeksi saatu juuri mitään. 1800-luvun kuntauudistuksessa korostettiin läheisyyden periaatetta. Hevoskyydillä kuntakeskukseen ja illaksi kotiin. Lähidemokratiaa, mutta varallisuuteen sidottua. Eli ne päättivät, jotka maksoivat. Ja 60-luvun uudistuksessa pohdittiin, millainen määrä ihmisiä oli riittävä tuottamaan ja kustantamaan hyvinvointipalveluja. Ja rinnalla vaikutti alueellisen tasa-arvon tavoite. Ja nyttemmin on ruvettu kehittämään sitten tiiviitä kaupunkiseutuja. Ja tämän esityksen loppu suorastaan huutaa varmastikin kannanottoa käynnissä olevaan kuntauudistukseen. Tyydyn kuitenkin siteraamaan itseäni fiksumpaa ja kokeneempaa Iisalmen hallintojohtaja Esa Laukkasta. Hän kirjoitti Iisalmen Sanomissa syyskuisessa kolumnissaan seuraavasti. Olen tässä ihmetellyt kuntarakenne- ja sote-palveluiden rakenneuudistusten yhteydessä johtavien virkamiesten ja poliitikkojen innostusta uusien hallintokaavioiden piirtelyyn. Ikään kuin suomalaisen yhteiskunnan ongelmat tulisivat kuntoon uusia hallintohimmeleitä virittelemällä. Tässä hallintoinnostuksessa on vaarana, että kaikista tärkein asia, eli riittävän ja kannustavan rahoituspohjan uudistaminen unohtuu. Ja hän lopettaa tuon kolumninsa seuraavasti. Vaikka minun hallintomiehenä pitäisi tietenkin puolustaa hallinnon tärkeyttä ja olla avustamassa hallintokaavioiden piirtelyssä, uskallan sanoa, että nyt huomioon pitäisi olla koko sosiaali- ja terveydenhuollon rahoitusjärjestelmän uudistamisessa eikä hallintohimmeleissä. Ne eivät ratkaise mitään silloin, kun rahoituspohja pettää. Kiitoksia. Tässä nyt savonlinnalaiset saimme vähän perspektiiviä kuntakeskusteluun, joka ehkä ainakin meille hieman nuoremmille, kohta viisikymppisille, emme siis enää kovin nuoria mekään, niin toi vähän uutta syvyyttä ja uutta perspektiiviä. Tietysti kaikki me, jotka ollaan uutisia ahkerasti kuunneltu, ollaan kuultu Kouvolan ja Jyväskylän suunnitelmista reippaasti vähentää omien kaupunkeensa henkilökuntaa heti sen jälkeen, kun
tämä siirtymäaika näissä kuntaliitoksissa päättyy. Ja nämä kehityssuunnathan ei lupaa tietenkään kovinkaan hyvää myöskään tänne Savonlinnan seudulle. Niitä riittää toki muillakin kunnilla. Meillä on aika korkea veroäyri, paineet sen nostamiseksi vain jatkuu. Ja aika moni kysyy erilaisissa kahvipöytäkeskusteluissa, että oliko tässä liitospäätöksessä, joka nyt siis astui tänä vuonna voimaan, sittenkään niin kuin mitään järkeä. Tämä on valitettava tosiasia, joka nyt tuntuu monia meitä uusia savonlinnalaisia tällä hetkellä askarruttavan. Jaana Luttinen piirsi aika hienon ja pitkän kaaren meille alueellisesta tai sanotaan, että paikallishallinnon kehittymisestä. Ja sellaisena yhteisenä piirteinä voisin nyt ehkä nostaa tästä Jaanan esityksestä ainakin sen esiin, että valtiovallan voimakas ohjaus on pitkälti määritellyt paikallishallintokeskustelua, ja se on kovin ärsyttänyt paikallisia ihmisiä, jotka joutuu näiden asioiden kanssa toimimaan ja niistä sitten päättämään. Ja jotenkin tämä kuvaus tästä savolaista kaskitalonpojasta, joka viljelee sitä kaskea ja huomaa, että häneltä tullaan vaatimaan lisää veroja, siirrympäs toiseen paikkaan, jotta se vouti ei pääse minun kimppuuni ja minua kynimään, niin tuntuu jotenkin niin kuin hirvittävän semmoiselta todelliselta ajatukselta varmaan monenkin mielessä tänä päivänä, että kun tästä nyt jotenkin selvittäisiin näistä vaikeuksista. Sitten toinen asia, mihin kiinnitin huomiota Jaanan esityksessä, oli se, että nämä tämmöiset identiteetit, paikalliset identiteetit ja perinteet tuntuu olevan varsin voimakkaita ja niistä pidetään hyvin voimakkaasti kiinni ja halutaan olla itsenäisiä, halutaan olla riippumattomia, halutaan itse tehdä omat ratkaisut ja toivotaan, että muut eivät niihin ratkaisuihin tulisi erityisesti omia sorkkiaan mukaan työntämään. Yhteen asiaan kiinnitin huomiota erityisesti tässä 1865 kuntaseurakuntajako-uudistuksessa sekä sitten näissä 1920- ja 30-lukujen osaliitoksissa nimenomaan siihen, että ne ihmiset, jotka olivat niin vaikeuksissa ja ne ihmiset, jotka olivat köyhiä, niin niitä ei kukaan halunnut ottaa kontolleen mukaan. Että tässä 1865 kunnan seurakunnan asetuksessa tai tässä erottamisessa toisistaan nimenomaan ne, joilla ei ollut varallisuutta, niin tämä porukka joutui kyllä niin kuin voimakkaasti sivuraiteille ja kärsimään näistä ongelmista. Ja tämä koski ennen kaikkea nyt sitten täällä Savossa sitä mäkitupalaistilatonta väkeä. Ja osaltaan tietysti tämmöinen niin kuin sosiaalinen polarisaatio vaikutti myös siihen kansallisen kahtia jakoon myös täällä Savossa, joka sitten vuoden 1918 tapahtumien yhteydessä aika karulla tavalla tuli koskettamaan sitten koko Suomea, koko nuorta Suomen tasavaltaa. Näissä 20- ja 30-luvun osaliitoksissa on vähän samanlainen henki, että kaupunki kyllä mielellään otti lisämaata, mutta ei niitä Miekkoniemen köyhiä mökkiläisiä. Ja toisaalta Säämekki kyllä mielellään niistä olisi päässyt eroon, koska ne aiheutti taas kuluja sitten. Ja näille ihmisille nämä kuntaliitokset oli aika kimurantteja paikkoja, kun puhutaan siitä, että oliko heille näistä mitään iloa tai hyötyä. Kunnan ja seurakunnan toisistaan erottamisessa ja toisaalta sitten näissä osaliitoksissa on yhteistä myös se, että haluttiin kuntalaiset
tai vastustivat voimakkaasti kaikenlaisia menojen kaikenlaisia menojen lisäämisiä. Eli kun 1860- ja 70- ja 80-luvulla puhuttiin kansakoulujen rakentamisesta, niin ei kyllä mielellään maaseutupitäjissä ja kunnissa haluttu ryhtyä mihinkään kalleisiin koulujen rakentamishankkeisiin, koska eihän siitä nyt mitään hyvää voisi koitua talollisille eikä muillekaan kuntalaisille. Ja vähän tämä sama henki tietysti niin kuin rassaa jossain määrin myös tänä päivänä. Jäin tuossa miettimään tätä 60-luvun tilannetta Savonlinnan ja Säämingin kohdalla ja Iisalmen maalaiskunnan kohdalla vielä tilanteessa, jossa siis Suomeen rakennettiin sitä hyvinvointivaltiota, jota nyt ollaan vähän eri, sanotaan nyt kehittämässä, ei nyt ehkä purkamassa, mutta kehittämässä uuteen suuntaan. Ja tässä yhteydessä voimakkaasti niin kuin valtiovalta ja kunnat ottivat ja saivat tehtäväkseen ihmisten kaikkien asioiden hoitamisen. Peruskoulu tuli tosiaan terveyskeskukset, kansanterveyslain muutosten myötä, työvoimahallinto, teollisuuspolitiikka ja niin edespäin. Kaikki vaikutottipolitiikat, kaikki tämmöiset siirtyvät niin kuin kuntien hoidettavaksi tai vastuulle. Ja nämä tekijät aiheutti niin kuin voimakasta debattia maalaiskunnissa ja kaupungeissa. On varmaan aika suuri ja tärkeä kysymys se, että miksi yhdistynyt Sääminki ja Savonlinna ei saanut sitten semmoista potkua uuteen nousuun, jota sitten taas Iisalmi ja Iisalmen maalaiskunta vastaavasti sai omasta kuntaliitoksestaan. Se on 70-luvulla, niin, tai Iisalmi ja Iisalmen maalaiskunta jo 60-luvun lopulla ja tietysti Savonlinna ja Sääminki sitten 70-luvun alkupuolella, niin miksi tämmöistä potkua ei saatu täällä syntymään. Tietysti täällä niin kuin Savonlinnan seudullahan ollaan jouduttu elämään sen tosiasian kanssa, että kaikki se meidän tämmöinen taloudellinen yhteys sinne Viipurin suuntaan katkesi sodan jälkeen. Ja se tuli vaikuttamaan niin kuin merkittävällä tavalla siihen, että meidän niin kuin luontevat liikkumisyhteydet ja infrastruktuuri ikään kuin katkesi sinne suuntaan. Me jouduttiin hakemaan hyvin pitkän aikaa uusia reittejä, uusia väyliä. Ja tässä oli varmaan jotain tekijätä, jotain vanhaa painolastia vielä meillä 60-70-luvulla sitten, että me jouduttiin ikään kuin tämmöisten asioiden kanssa kovasti painimaan. Ja Savonlinna ikään kuin tämmöisessä niin kuin valtiollisessa liikenne- ja muussa infrastruktuuripolitiikassa oli ehkä pikkusen eri asemassa kuitenkin kuin Iisalmi. Mä en osaa arvioida sitä, että miten Savonlinnassa sitten, yhdistyneessä Savonlinnan kaupungissa sitten tähän elinkeinopolitiikkaa hoidettiin, että varmasti täälläkin on kaikkensa tehty ja likoon pantu, mutta jostain syystä tämmöiset vetovoimatekijät sitten kuitenkaan ei ollut niin suuria kuin nyt esimerkiksi verrattuna sitten sinne yhdistyneeseen Iisalmeen. Lopuksi mä olisin vielä pohtinut vähän tätä toisaalta alueellista ja paikallista identiteettiä, koska jotenkin tuntuu tuntuu hyvin suurilta tekijöitä tällä hetkellä, että kun mä itse asun tuolla Punkaharjulla, niin siellähän nykyään naureskellaan aivan yleisesti, että nyt ollaan sitten kaupunkilaisia, hehe. Ja tämä nyt ei niinku tunnu yhtään sen ihmeellisemmältä, että tuntuu, että oma punkaharjulainen identiteetti, mäkin olen jo yli 20 vuotta asunut siellä, niin tuntuu kuitenkin aika lailla selkeämmältä ja voimakkaalta kuin tämän uuden kaupungin jäsenenä oleminen kaupungin, jonka ongelmat alkaa olla niin kuin sitä luokkaa, että ei oikein niin kuin mukavalta kuulla tähän tiimiin enää mukaan.
Mutta tämmöiset paikallisiin identiteetteihin ja niiden semmoiseen tiettyyn kuppikuntaisuuteen, niin niihinhän voidaan aina vaikuttaa sillä tavalla, että tämmöistä asioista niin kuin keskustellaan ja ne otetaan niin kuin esiin ja pohditaan sitten, että eikö tässä kannattaisi niin kuin kuitenkin ehkä panna niin kuin vähän jäitä hattuun ja toimia kuitenkin yhdessä sen puolesta, jota nyt on sitten yhteisillä päätöksillä aikaan saatu ja ikään kuin, niin kuin menneisyyteen haikailua ei ehkä enää ole, kun Esu Niemelä ja muut sääminkiläiset toivoivat salaa, osaa varmaan julkisestikin, että kuntaliitospäätös peruttaisiin 73, niin varmaan 2013 aika moni tätä toivoo edelleenkin, mutta luultavasti tässä nyt ei kannattaisi enää kaivaa tätä korttia esiin, vaan ryhtyä niin kuin puhaamaan. Tämä on tämmöistä vapaan kuntalaisen omaa niin kuin järjenjuoksua, jota käytän nyt tilaisuutta hyväkseni, sanoakseni tässä mielipiteeni, pienen mielipiteeni yksityisen. Ja tässä suhteessa nämä taloudelliset reunaehdot on niin kuin reaalisia ja todellisia, ja nämä identiteetit on kuitenkin semmoisia vähän abstrakteja, ja sillä tavalla jotenkin ne painii ihan eri sarjassa toistensa kanssa. Mutta niin kauan kun tämmöisistäkään asioista ei niin kuin keskustella riittävästi, niin ne rassaa vähän tätä meidän yhteistä eloa täällä yhdistyneessä tai laajentuneessa Savonlinnassa. Kiitos.